No niin, nyt mulla on testissä tämmönen Sinne kunnolla syntyy pasta. Ja nyt mä tajusin, että mulla on mikro. niin. Voin sanoa, että aika niinku tunkkanen. Mitä mä maistoin jo vähäsen, mut aika semmonen. Hyi vittu. Kattokaa mitä ruikulia tää pekoni on täällä. Kun ne tekee, kato, nää semmosille hampaattomille ihmisille ilmeisesti, niin sen takia on tämmöstä niinku mönjää, että näissä ei oo selleen niinku purema pintaan, niin sit on semmoista. Hyi vittu. Jotain 7 € maksaa tämmönen rasia, mutta on aika iso. Tää painaakin ihan vitusti. Hyi hitto. Vähk. Tuohon pitäisi sekoittaa ihan vitusti jotain purjoa ja sipulia ja paprikaa, viipaleet sellaisia tuoreena niinku sekoittaa tonne. Joo, mutta joo, mulla on muuten tommonenkin tossa. Toi on muuten jännä.